Ja tänne laetaan jo valmiiksi, niin. Tuleehan se vaan sieltä saatana. Melkein. Kolmivetonen. Kyllä kun vähän vetäisit sitä passia. Nyt pannut tuohon perään. Tää vetoapua, niin jo hyökkää. Riitä vaan. Nämähän nyt tulee tähän reilusti pinnalle. Ainut kone mikä jää kiinni. Isommilla renkillä. Ja aika hyvä toi vastavirta, kun Oo. täällä on palkkaa teillä. Aika liukas nousta ylös. Eilen koitin, mutta mä kyllä pääsin. Joo, ei sitä oikein. Se on niin hemmetin jyrkkä, että kun ei ihan älyttömän liukas, niin takapöytä tuuppaa yhtä ja tuntuu, että jää painella. Siinä melkein on käännittävä ja tultava takaisin. Ei niin saa yhtään, tuo vesipatja on niin paksu, että siihen saa yhtään vauhtia. Tässä saadaan myötäaalto tehtyä sille, että tulisi täältä takaa. Hei. Olleko hei? Takaväri on meni. Silloin tulee räiskä. Kokeilu. Minä mahtuu miehessä mun juomaan. Aina Tomi kaasua! Älä hypistele. Miten verran ykkönen on tuolla tuolla? Jonglööri on jotain sitä kiinteitä. Se kyllä aika miehiä leikityttää Kuraojassa. Niitä on semmonen magneetin lailla imeillä ja hylkiöitä puoleeseen haluaa pelleillä. Varmasti jos silleen täysin ajaa tuolta ja hypäillä tuolta tätä tuolla. Sitten pikkusen tökkää niin.
Auttaako rengas koko? Iso ongelma siinä vähän on. Se ei pitää semmonen lapa. Pitää. Niin ei noissa lukko ole. Kondiloissa. Ja siinä on semmoinen leikata. Niin tulee. Ei se kaavella vaan vielä niinku kiihtymässä, kuinka painaa taas. Veemmassa vaan aika. Joo. Jos näin pikkasen muiskattaa tästä. Se on kun Jari käy täällä kaikilla. Kyllähän tuolta autolla on. Mä tehdään sen, että tulee täältä. Aika hyvä kohta. Joo, siinä on välillinen kanssa. Niin tulee hyvä. Sitten kun se painaa vielä vastaan, niin ei välitä yhtään. Niin ei välitä lähtee yllättävän kovaa voimaa. Oho, mistä? Se on jo lähellä, ettei vaan jää.